Moikka Jaana, Moi moi. kiva nähdä, kiva, että olet päässyt tänään juttelemaan vähän liinistä sote-alalla. Kiitos, kiva olla täällä. Hei, meillä on jo jonkun verran yhteistä matkaa takana, mutta ehkä katselijoille voisitko kertoa vähän, että millainen on sun tausta työelämässä ja milloin liini on tullut vastaan ja missä yhteydessä? Kiitos Kari. Mun taustani on aika puhtaasti sosiaali- ja terveyspalveluista. Eli ihan sieltä lukion jälkeen, kun on lähtenyt uraa eteenpäin tai ammattia opiskelemaan, niin sinne sote-palveluihin suuntautunut. Ja työskennellyt ihan ensimmäiset vuodet siellä ihan asiakasrajapinnassa, saaden siellä sitä ihan käytännön kokemusta eri asiakasryhmien kanssa, niin lasten, vammaisten kanssa erityisesti. Ja melko nopeasti sieltä sitten lähdin esihenkilötehtäviin. Olin tosi nuori silloin esihenkilönä. Sote-alalla nyt sitten johtotehtävissä niin yli 20 vuotta olen toiminut. Ja niistä nyt sitten sanotaan viimeiset 10 vuotta asiakkuuksia myynnin parissa. Eli tavallaan sieltä asiakasrajapinnasta siirtynyt sitten asiakkuuksien pariin, unohtamatta sitten koskaan kuitenkaan sitä, että mitä se työ siellä loppukäyttäjäasiakkaan kanssa on. Mutta semmoinen mielenkiintoinen uratarina mielestäni mulla on. Nykyään sote-alalla tuntuu jo, että liini on niin kuin jollain tavalla lyönyt läpi ja sitä on tehty jo pitkään julkisellakin puolella. Muistatko, milloin on niin kuin ensimmäisiä kertoja ollut semmoisia havahtumisia, että nyt ehkä on niin kuin joku uusi keino kehittää, koska varmasti se tavallaan kiireen tuntu tai ne oireet, resurssit on ollut tiukoilla, niin se on ollut jo pitkään ongelmia, mitä olisi ehkä voitu liinillä korjata, mutta milloin sä oot huomannut? Joo, ja kun kysyit tuossa, että se mun ensimmäinen kosketus liiniin, niin mä luulen, että ennen kuin mä oon ymmärtänyt, että on kyse liinauksesta tai liinistä, niin on jo niitä erilaisia tekemisen tapoja ja prosesseja ja se työn sujuvuutta varmasti miettinyt semmoisilla jollakin tapaa niin kuin liinin menetelmilläkin tunnistamatta, että se on sitä. Mutta se liin tuli mulle itselle tutuksi. Mä oon urani varrella aika aktiivisesti opiskellut koko ajan, halunnut itseä kehittää sen kautta, niin joissakin opiskeluiden yhteydessä. Ja kyllä mulla silloin tuli tavallaan semmoinen orastava, että hei, että tähän pitää jossain vaiheessa antaa lisää aikaa ja perehtyä myöskin. Ja ehkä semmoisia niin kuin pieniä kokeiluja myöskin työhön liittyen eri kohdissa on ollut kyllä ennen kuin sitten nyt on sitten viimeisenä vuosina päässyt ihan kunnolla syventämään ja kunnolla ymmärtämään. Ja täytyy kyllä myöntää, että en kyllä aikaisemmin ollut läheskään niin sisällä, enkä edes ymmärtänyt, varsinkin se ehkä, mikä itsellä piti tehdä työtä niin kuin itsen kanssa, että hei, että tälle pitää antaa aikaa. Tämä ei ole projekti tai semmoinen niin kuin nopeasti, vaan tämä on tekemisen tapa ja tämä on niin kuin asenne. No, me päästiin yhdessä yhteiselle Lean-matkalle. Siitä on ehkä 3 vuotta, kun me ollaan tavattu. Minkälainen tilanne teidän organisaatiossa oli silloin, että se oli ehkä vähän sattumaakin, että me kohdattiin silloin aikanaan, mutta teillä oli selvästi silloin jo niin kuin noussut ajatuksia, että siellä on tietynlaisia haasteita, mitä meidän pitäisi ratkaista. Joo, kyllä. Meillä oli kasvuorganisaatio ja semmoinen haluttiin kehittää asioita tosi paljon. Ja itse kun työskentelin siellä asiakkuuksia ja myynnin parissa, niin siellähän on tietysti, jos ajatellaan organisaation näkökulmasta, niin hyvin keskeisiä prosesseja, kuten se asiakkaaksi tulemisen prosessi ja yhteistyö tilaaja-asiakkaiden kanssa, jotka tässä sote-sektorilla oli erityisesti hyvinvointialueet. Ja sitten tavallaan löytää niitä sujuvia palveluihin tulon polkuja loppukäyttäjäasiakkaille, eli joille hyvinvointialueet ostaa palveluita. Ja sitä kokonaisuutta, kun lähdin aikoinaan silloin vajaa 10 vuotta sitten rakentamaan ja paljon pienemmässä niin kuin kontekstissa, ja kun organisaatio kehittyi, niin se oli väistämättä selvää, että usein pysähtyi siihen, että kun tiimi koko aika kasvoi, eli oli henkilömäärät, resurssit paljon isommat, asiakasmäärät vuositasolla useita tuhansia, niin siinä pitää pysähtyä
Ja usein tuli sitten semmoinen niin kuin tilanne, että niin kuin tiimin resursseja jouduttiin miettimään. Ja käytiin paljon keskustelua siitä, että mikä on kunkin tapa tehdä asioita, toimia vaikka tilaaja-asiakkaiden kanssa tai toimia siellä, kun asiakaspalveluihin tulee, niin sen prosessin eri vaiheissa. Niin kyllä siellä pitkään niin kuin pohdittiin ja työstettiin ja haettiin semmoisia ratkaisuja. Et ne oli ehkä ne semmoiset ensimmäiset, että ennen kuin lähdettiin sit yhteistyötä tekemään, että nyt me tarvitaan tähän joku ulkopuolinen kumppani, joka meitä johdattaa eteenpäin. Se on hyvä, kun mainitsit, asiakas tuli aika vahvasti sieltä esille ja Leanihan tietysti pyrkii maksimoimaan sen asiakasarvon ja asiakaskeskeisen ajattelun. Itselle on sote-alalla se asiakas on aika niin kuin tietyllä tavalla konkreettinen, se palvelun käyttäjä-asiakas, mutta sitten sen lisäksi meillä on vielä tilaaja-asiakkaita ja sitten meillä on prosesseissa sisäisiä asiakkaita, niin huomasi kyllä, että itselläkin meni niin kuin hetken aikaa tottua siihen, että ketä tässä itse asiassa niin kuin palvellaan ja kenen asialla ollaan. Ja sitten kun asiakkaana on vielä sellaisessa asemassa olevia ihmisiä, jotka ehkä tarvii omaisia huolehtimaan hänen asioitaan, niin siinä on niin kuin pahimmillaan aika monimutkainen viidakko, että ketä sidosryhmiä itse asiassa niin kuin täytyy palvella samaan aikaan. Todellakin, että sote-ala ehkä poikkeaa siinä määrin muusta niin kuin liiketoiminnasta tai muista toimialoista, että tässä se asiakkuuden käsite on tosi moninainen. Että juuri noin, mitä mainitsit, niin ne pitää joka päivä pitää siellä fokuksessa, kun mietittäisiin sitten sille loppukäyttäjäasiakkaalle sitä palveluratkaisua, niin siinä on tosi moni asiakas mukana. Ja sitten tietysti pelkästään jo meidänkin organisaatiossa se ei ollut pelkästään se mun asiakkuudet myyntitiimi tai asiakkuussuunnittelijat, vaan siellä myöskin oli palvelua tuottavat ne toimintayksiköt, heidän edustajansa, heidän esihenkilönsä ja muita, joiden kanssa sitten yhdessä pohditaan sitä parasta ratkaisua loppukäyttäjäasiakkaalle. Sä mainitsit, että niitä toimintatapoja oli aika erilaisia. Se oli yksi ongelma. Mä luulen, että myöskin sote-alalla on tapahtunut paljon tämmöistä konsolidaatioa ja yhdistymistä, että yritykset on kasvanut myös yritysostojen avulla ja teilläkin oli 10 paikkakunnilla samaan aikaan sitä palvelua. Mitä sä näkisit, että silloin kun siitä Leanista alettiin puhumaan teillä, niin miten se niin kuin henkilökunta suhtautui aluksi tähän tavallaan uuteen ehkä termiin osalle? Varmasti lähtötilanne se, että sote-alalla ei juurikaan ole liinattu tai ainakaan meidän organisaatiossa ei oltu ihan nimellisesti liinattu asioita. Ja sitten usein semmoinen kehittäminen niin oli totuttu siihen, että tämä on projekti. Nyt aloitetaan joskus. Ja se päättyy sitten jossain kohtaa ja siinä on tietyt ihmiset mukana tekemässä. Kyllä. Mutta kiitos teidän, koska siellä pidettiin alkuun koulutuksia ihan siitä, että mitä se liinaaminen tarkoittaa. Että mentiin vähän sinne ihan niin kuin juurille ja sinne perustuskiveen asti ja haluttiin osallistaa siihen mahdollisimman paljon ihmisiä myöskin. Ja kyllä me käytiin organisaatiossa paljon sisäistä keskustelua ja jotenkin lähdettiin siitä semmoisesta aktiivisesta viestimisestä ja läpinäkyvyydestä meidän organisaation sisällä. Ja se niin kuin sanotettiin, että se mahdollisuus kaikilla osallistua siihen prosessiin tai projektiin, miten halutaankaan sitä pitkäkestoisesti nähdä ja semmoiseen niin kuin uudenlaiseen tapaan tehdä ja uudenlaiseen asenteeseen. Erityisen merkittävää oli se, että koko aika meillä on niin kuin johto mukana siinä ihan alusta alkaen. Että silloin kun teidän kanssa istuttiin, niin silloin meillä oli organisaation johtoa mukana yhdessä miettimässä ja saatiin tavallaan semmoinen niin kuin läpikattavuus asiaan. Ja mä tiedän, onkohan se teidän alalla tyypillisempää ehkä sitten kuin jossain muualla, mutta tuntuu, että teillä se sen hetkinen johto, kun aloitettiin, niin aika moni henkilö oli kasvanut tavallaan talon sisällä ja oli samantyylinen historia kuin sulle, että oli ollut myös tekemässä vaikka sitä kliinistä hoitotyötä
siihen oli ehkä helpompi tavallaan silloin heti herätä, että me tarvitaan kaikki mukaan tähän, että tätä ei voi tavallaan niin kuin kabineteissa suunnitella, vaan me tarvitaan se viisaus sieltä yksiköistä ja me halutaan kuulla ne erilaiset näkemykset ja erilaiset tavat tehdä. Että siitä oli ehkä hyötyä, että siinä oli silloin paljon ihmisiä mukana, jotka oli itse ollut myös tekemässä sitä käytännön työtä. Joo, tämä on kyllä ihan totta, että tavallaan niin kuin osas nähdä sen tarpeen aidosti. Ja mä uskon, että tämä on semmoinen tietyllä tavalla rikkaus myöskin. Tai ainakin itse omalla kohdalla mä koen, että se on mun rikkaus. Että mä tiedän, mitä siellä asiakasrajapinnassa tehdään ja minkälaisia asioita, minkä kanssa siellä painiskellaan tai miten mitkä siellä niin kuin virtaa hyvin tai mitkä siellä jumittaa hyvin. Ja tietysti se meidän organisaation tapa, se arjen niin kuin yleinen tapa, että tehdään yhdessä, kuullaan asiakasrajapinnassa olevia työntekijöitä, kuullaan yksikön johtajia ja semmoinen niin kuin kehittäminen yhdessä on ollutkin semmoinen tärkeä tekemisen tapa. Et silleen musta tuntuu, että tähän oli helppo lähteä. Kyllä. No tänä päivänä noita Lean-projekteja on käynnissä hyvin sillai laidasta laitaan, mutta silloin kun aloitettiin, niin mietittiin asiakkaaksi tulon prosessia ja saat asiakkuudet ja myyntitiimistä, niin mitä me lähdettiin niin tekemään silloin ekana? Mitä sulla jäi mieleen siitä, että mikä oli semmoinen niin eka aha-elämys silloin, kun ruvettiin hommiin? Mä ehkä itse niin kun sieltä johtamisen näkökulmasta pysähdyin siihen, että tietysti tuo, mitä sanoin, että jokaisella tiimissä on niin kuin omanlaisia tapoja tehdä ja mikään niistä ei ole huono tapa. Mutta semmoista yhtenäistä tapaa ei välttämättä ollut. Toki siellä paljon on semmoista yhtenäistä, mutta kuitenkaan ei. Tietysti asioita mitataan paljon. Itse ajattelen, että välillä, että jopa liikaakin, koska sitten saatetaan vähän ihastua siihen mittaamiseen. Niin sitten pysähdyin siihen, että no mitataanko me oikeasti oikeita asioita. Ja kyllä minulla aina sitten fokuksessa on se asiakaskokemus ja ehkä tässä kontekstissa niin kuin tila ja asiakas myöskin. Että miten me voidaan niin kuin tehdä joustavasti, tehdä sujuvasti asioita, jotta se on sinne tilaaja asiakkaalle myöskin. Että se hänenkin niin kuin tekeminen olisi sujuvaa. Ei ihan helppoja asioita välttämättä lähestyä tai lähteä niin kuin muuttamaan, koska tietysti se, että mitä me lähdetään organisaatiossa muuttamaan, niitä tekemisen tapoja, niin ei me voida edellyttää, että tilaaja niitä muuttaa. Joo, mä muistan hyvin semmoisen keskustelun, mikä käytiin siellä aikanaan, kun pohdittiin, että miten saataisiin tilaaja-asiakas tähän muutokseen mukaan. Ja meitä vähän niin kuin jännitti se, että uskalletaanko me niin kuin vaatia tai pyytää. Ja me pohdittiin pitkään, että miten me tätä niin kuin lähestyttäisiin. Ja siellä tiimi sai tavallaan hyviä ideoita, että jos me pystyttäisiin näyttämään, että mitä tämän avulla voi saavuttaa. Ja hellän dynaamisesti pikkuhiljaa kokeilla asioita, niin ehkä se tilaaja-asiakas lähtisi sit itse asiassa aika innoissaan niihin talkoisiin mukaan. Ja eikö niin, että siellä on varmaan yksi tilaaja-asiakas, meidän ei tässä tarvitse ehkä mainita kukaan, että muut hyvinvointialueet ei tule liian kateelliseksi, mutta yksi tilaaja-asiakas lähti ehkä eturintamassa muuttamaan myös omia käytäntöjä. Kyllä. Ja tämä varmasti oli semmoinen, että myöskin sinne tilaaja-asiakkaan suuntaan niin me puhuttiin, mitä me tehdään. Me haluttiin olla avoimia siitä, että mitä me halutaan kehittää tai miten me ollaan otettu nyt pöydälle, mitä me ollaan havaittu siellä niin kuin meidän omassa tekemisessä. Ja sitten kun me haluttiin lähteä kokeilemaan siinä omassa tekemisessä asioita, missä me ehkä kommunikoitiin tai viestittiin sinne tilaaja-asiakkaan suuntaan, niin se oli luonnollista, että siinä oli hyvä aina perustella, että hei, me otetaankin tämä asia puheeksi teidän kanssa nyt. Tai että miltä se kuulostaisi, jos käsiteltäisiin tätä tässä kohtaa. Totta kai tilaaja-asiakkaiden näkökulmasta niin ihan samalla tavalla kuin meilläkin organisaatiossa, että kun me ollaan aina tehty näin, niin tämä tuntuu aika hyvälle ja turvalliselle. Niin varmasti samanlaisia niin kuin, ajatuksia sielläkin puolella
oli, että kun heillä menee asiat näin. Mutta se oli ihan totta, että yllättävän nopeasti tapahtui sitten sitä, että oivalluksia, että hei, että toden totta, että kun me käydään tässä kohtaa sitä asiakkaaksi tuloa ja prosessia läpi nämä tietyt asiat ja me tiedetään etukäteen molemmat myöskin, että vähän ennakointia, Jep. niin sitten huomattiin nopeasti niin kuin ihan yhdessä tilaajan kanssa, että hei, että meillähän jäi aikaa tai me pystyttiin tekemään päätöksiä jo paljon nopeammin tai etenemään seuraavaan vaiheeseen paljon nopeammin. Joo, kollega Timo monesti sanoo, käyttää tämmöistä sanotaan kuin gradually, then suddenly. Joo. Et siinä jotenkin niin kuin me saatiin sellaista niin kuin pientä, me tehtiin ehkä sitä taustatyötä ja tavallaan niin kuin dokumentoitiin tapaa toimia ja oltiin yhteydessä ja harjoiteltiin, mutta sitten tuntui, että 1-2 ne niin kuin palaset naksahti kohdalleen ja virtaus parani merkittävästi. Kyllä. Ja tämä, mitä tosiaan tuossa mainitsit, että yhdestä hyvinvointialueesta sitten tietysti määrä lähti vähän siellä hyvinvointialueella laajenemaan myöskin aika nopeasti, mutta sielläkin päässä niin kuin innostuttiin kehittämään niitä heidän omia prosessejaan ja se oli aika hieno kyllä meille huomata se heidän innostus. Ja kyllähän se pohjautui ihan siihen, että he huomasivat, että tämä todellakin vaikuttaa ihmisten tekemiseen ja siihen yhteistyöhön. Ja mikä tietysti parasta myöskin, niin kyllä me organisaatiossa aina pohdittiin myös sitä, että mitä sanoinkin tuossa aikaisemmin, niin henkilöiden resurssointia ja sitä usein katsottiin kalentereita, että mihin väliin mitäkin asioita pystytään laittamaan tai mahtuuko joku asia. Jep. Ja sitten aina tuntui siitä, että voi että kun on täydet kalenterit. Jep. Niin kyllä näiden niin kuin mitä muutettiin tekemisen tapoja, niin yllättäen sinne tulikin tilaa, mikä me voitiin käyttää siihen asiakasarvon vielä toisenlaiseen kehittämiseen ja parantamiseen. Sun aikaisemmassa roolissa Rinnekodeilla täällä myynti- ja asiakkuustiimissä teidät palkittiin sitten lopulta muutama vuosi oli jo ehkä liinauksen aloituksesta kulunut, niin vuoden liintekopalkinnolla onneksi olkoon vielä siitä Kiitos. Sinne koko porukalle. Mitkä oli tavallaan ne asiat, mitä se raati nosti esille, koska varmaan kuulijoitakin kiinnostaa, että minkälaisia tuloksia liinillä voi saada aikaan, niin mistä syystä teidät palkittiin? Mä ehkä ajattelen, että siellä tai kiteyttäisin, että yksilön, yhteisön ja yhteiskunnan vaikutuksiin. Joo. Eli sillä liinauksella niin näihin kaikkiin 3 tahoon päästiin pureutumaan ja saatiin tuloksia. Eli jos ajatellaan sinne yksilön näkökulmaan, kuinka sujuvasti loppukäyttäjä-asiakas tulee palveluihin. Se nopeus ei ole se ratkaiseva asia aina, vaan se sujuvuus. Jep. Ja sitten yhteisön näkökulmaan, tietysti tässä käytiinkin läpi jo, että mitä se meille organisaatio niin kuin työntekijöille tuotti, mutta kyllä se on niin kuin koko organisaatioyhteisöä myöskin. Se, että miten meillä niin kuin kommunikoitiin, kuinka nopeasti paikka oli, asunto oli vaikka valmiina jotta asiakas pystyi muuttamaan uuteen paikkaan. Mutta sitten ehkä se merkittävin on siellä yhteiskunnallisella tasolla. Eli organisaatio on yhteiskunnallinen yritys ja merkittävää on se, että miten me voimme tavallaan kantaa sen oman vastuumme siitä, että heikommassa asemassa olevat kansalaiset, jotka tarvitsevat sinne omaan arkeen erilaista tukea, niin he voisivat saada palveluja joustavasti ja sujuvasti, koska jokainen päivä, kun he odottaa liian pitkään sen palvelun saamista, niin se tulee kalliiksi meille yhteiskunnalle. Kyllä. Joo, tämä oli aika hieno osoitus mun mielestä, tämä palkittu projekti siitä, että tänne ei tosiaan tarvitse olla mikään nollasummapeli. Että samaan aikaan, kun tilaaja-asiakas koki, että heille asia hoituu sujuvammin ja ehkä työntekijät koki, että tietyllä lailla on taakkaa keventynyt, kun ei tarvitse vaikka niin paljon seurantapalavereja, niin parhaimmillaan siellä saattoi asiakas päästä palveluun
80% Juuri nopeammin näin. kuin aikaisemmin. Kyllä. Ja tämä ehkä oli sellainen, mikä saattoi monesti kuulostaa aluksi hurjalta, että monesti me sanotaan, että puolitetaan läpimenoaika. Että ei oteta 5% pois, vaan puolitetaan. Että se pakottaa meidät ajattelemaan vähän isommin ja tuli todistettu, että kyllä se on mahdollista. Joo, ja tässä ehkä vielä tuli todistettua se, että miten pienillä muutoksilla saadaan isoja vaikutuksia aikaan. Kyllä. Se oli semmoinen ainakin niin kuin, mulle ja tiimille niin kuin iso oivallus. Ja mä uskon, että koko organisaatiolle. Että kuitenkin vaikka ne totutut tavat, kun niissä vähän lähdetään tekemään toisin, se ei vaadi yksilön näkökulmasta kovinkaan aina isoja asioita. Että saa kuitenkin toteuttaa niitä omalle itselleen niin kuin, sopivia ja hyviä tapoja. Mutta vähän kun siellä muutan, niin ne vaikutukset näkyy isosti ja ne näkyy tosiaan näillä kaikilla tasoilla. Joo. Yleensä ne muutokset ei tosiaan vaadi ihan hirveästi investointeja, paitsi ehkä siihen niin kuin henkiseen pääomaan, niin. mutta ei rakennettu hirveästi uutta. Hei, mä haluaisin kysyä sulta vielä, miten sä koit tämän matkan? Yleensä jos aloitetaan projekti, niin tietysti puhuttiin siitä, että pyritään saamaan ensin kaikki niin kuin samalle sivulle, että meillä on yhteinen kieli kehittää ja yhteinen ymmärrys, että kaikki ymmärtää, että tässä ei ole kyseessä niin kuin säästötalkoot tai saneerausohjelma ja hälvennetään niitä pelkoja. Sitten yleensä me mainitaan aina, että jossain kohtaa voi tulla motivaation monttuja. Muistatko matkan varrelta, jäikö mieleen semmoisia hetkiä, kun tuli sulle motivaation monttui tai kuulit ehkä, että organisaatiossa tuli niin kuin hankalia hetkiä, koska mä en usko, että se on ollut ihan suoraviivainen se matka tähän pisteeseen. Joo, ja kun ajatellaan, että kuitenkin niin kuin pitkään muutama vuosi tehty tätä yhteistyötä ja muutosmatkaa ja kehittämismatkaa, niin se on selvä, että siellä varmasti itse kullekin tapahtuu, jos ei ääneen, niin ainakin itsessään pohdiskelee tai jopa kyseenalaistaa asiaa. Mutta varmasti siellä niin kuin ensimmäisenä totta kai, kun lähdettiin liikkeelle ja lähdettiin keskustelemaan vähän siitä, että miten tehdään nyt tai miten voitaisiin tehdä, niin se perinteinen, että tämä miten mä teen, niin tämä on kuitenkin aika hyvä ja toimiva. Yep. Että vähän semmoinen, että siitä omasta luopuminen voi olla joskus vaikeaa. Kyllä. Se on varmaan semmoinen ihan keskeinen. Sitten varmaan semmoinen, no tietysti me johtona päätettiin myöskin, että tähän panostetaan, että tähän annetaan aikaa. Se oli tosi tärkeää. Ehkä se on enemmänkin, jotta me vältettiin niitä motivaatiomonttuja, koska sitten siellä jokaisen työarjessa kuitenkin ne päivät täyttyy aikamoisesti ja siellä voi olla semmoisia henkilökohtaisia kokemuksia, että tämä kehittäminen, niin tämä on sitten pois jostain muusta arjen työstä. Kyllä. Noin nyt ainakin. Joo, ja mun mielestä mitä sai seurata sivusta sitä hyvää kehittämistyötä, niin sellainen asia, mikä mun mielestä meni tosi kivasti, oli se, että johto ei myöskään odottanut semmoisia yksityiskohtaisia projektisuunnitelmia niin kuin puoli vuotta etukäteen, koska me elettiin aika suuren epävarmuuden kanssa. Et meidän piti ensin ymmärtää, että mitäköhän niin kuin kaikkea tavallaan täällä on niin kuin muuttuvia osia. Tavallaan se projektikin oli elävä projekti, joka tarkentui sitä mukaan, kun edettiin. Sitten jos huomattiin, että hetkinen, että nyt meidän tarvii miettiä joku juttu uudestaan, niin siinä oli koko ajan sellainen niin kuin hyvä työrauha, että deadlineit ei painanut päälle. Uskon, että se oli iso osa myöskin sitä, minkä takia siinä onnistuttiin niin hyvin. Kyllä, mä oon ihan samaa mieltä ja jotenkin sitä matkaa oli niin kuin kiva käydä sieltä ihan alusta alkaen ja jollakin tapaa itselle ehkä myöskin vähän jännittävää, kun ei välttämättä tiennytkään, että mitä siellä jossakin vaiheessa tulee, koska sitä ei ollut käsikirjoitettu. Että semmoinen tietynlainen vapaus. Ja sitten ehkä semmoinen, mikä tuohon vielä niihin monttuihin tai miten me vältettiin montut, niin aika yleistä on se, että kun tehdään jotain, niin näkyykö ne muutokset. Aivan. Mutta mun mielestä tässä meidän tilanteessa oli aika kiva, että aika nopeasti niitä pieniä muutoksia sitten näkyykin. Jep. Ja mä jollakin tapaa ajattelen, että ehkä se, että
että meillä oli tiettyjä asioita oli niin kuin mitattu jo siellä, esimerkiksi johonkin asiakkaan virtaavuuteen liittyviä Kyllä. asioita, niin hyvinkin nopeasti me pystyttiin näkemään esimerkiksi sen, kuinka kauan se asiakaspaikka tai asunto on vapaana, niin sen niin kuin lyhenemisaika. Ja se antoi mun mielestä semmoista meidän organisaatiossa aika kivaa boostia. Ja kyllä tietysti sitten näin niin kuin myyntinäkökulmasta tai määrällisestä näkökulmasta, niin kyllä sen pystyy nopeasti muuttamaan numeroiksi, Kyllä. euroiksi. Kyllä. No hei, sä oot ollut sote-alalla pitkään ja sote-ala on sellainen, jos nyt liini on jo tehty niin kuin jonkun aikaa, mutta uskon, että se on niin kuin lyömässä isomminkin läpi. Niin pitäisikö nyt sote-alan ihmisen, joka pohtii, että milloin meillä aletaan liinaamaan, niin ymmärtää jotain ehkä niin kuin erityispiirteitä, jos rupeaa vaikka tutustuu vähän kirjallisuuteen tai juttelee ihmisten kanssa, jotka on tehnyt liinausta, niin onko se sote-alalla liinaaminen erilaista? Niin, tämä on itse asiassa hyvä kysymys. Mä luulen, että siinä on niin kuin, saattaa olla jotakin erilaista, mutta ehkä väitän, että kyllä sitten kuitenkin aika samanlaista on toimialasta riippumatta. Että jokainen toimiala tuo siihen jotain tiettyjä nyansseja. Me puhuttiin tuossa aikaisemmin siitä, että sote-alalla se asiakkuus on niin moninainen, niin se varmaan voi olla yksi sellainen tietyllä tapaa erilaisuus muihin toimialoihin. Mutta kyllä yhtä lailla, jos ajattelen, että sote-alalla on tosi merkittävää, että siihen kehittämiseen osallistetaan kaikki, koska se yksikön johtajat, esihenkilöt, asiakasrajapinnassa olevat henkilöt, jotka työskentelee siellä, niin he on parhaita asiantuntijoita siinä, että mikä virtaa hyvin ja mikä jumittaa. Kyllä. Mutta kyllä se muillakin toimialoilla näin menee. Joo, sellainen jäänyt ehkä itselle mieleen tavallaan erityispiirre, että nyt kun meillä on ikään kuin virtausyksikkönä ihminen eikä joku laite tai tuote, niin se, että kun me saadaan virtauksesta tehokasta, niin miten me voidaan tavallaan hyödyntää se, että meillä pitää olla varmaan siellä niitä suvantovaiheita, mitä meidän ei kannata nopeuttaa tietyn rajan yli. Että muistan kuulleeni esimerkistä, jossa syöpäseulontoja oli tehostettu niin paljon, että todettiin, että niitä joudutaan vähän hidastamaan, että ihminen ei ollut valmis kuulemaan tavallaan kaikkia uutisia ihan niin nopeasti, kun se olisi mahdollista niin kuin toimittaa. Niin täälläkin ehkä niistä tylsistä, byrokraattisista prosesseista tehostaminen, niin tietyllä tavalla voi tarjota sitten aikaa enemmän myös niihin kohtaamisiin. Kyllä, nimenomaan. Ja tämä oli semmoinen mun mielestä voitto ehdottomasti, että kun saatiin tehostettua tiettyjä prosesseja, niin se vapautti aikaa myös siihen ihmiseltä ihmiselle kohtaamisiin. Ja se oli ihan äärimmäisen merkityksellistä, koska sitähän sote-sektorilla erityisesti tarvitaan. Tai sanotaan, että sitä ilman semmoista kohtaamista ja sille ajan antamista, niin ei tehdä oikeanlaisia päätöksiä. Hei, suuri kiitos, että pääsit meidän kanssa keskustelemaan ja tuomaan vähän päivänvaloa, että millaista se Lean-kehittäminen on sote-alalla. Suuri kiitos, että pääsit paikalle ja ei muuta kuin menestystä tuleviin Lean-hankkeisiin. Kiitos paljon, Kari, ja samoin myöskin teille Lean Habitille. Paljon menestystä ja kivoja tekemisiä jatkaa. Kiitos. Kiitos.